Tervetuloa kokemaan Rotary Clubin sivuille. Olen Jaakko Laine, kuluvan kauden presidentti. Olen toiminut Rotarina myös Raumanmeren, Valkeakoski, Tohkan ja Kirkkonummen klubeissa. Kuluvan kauden ohjelma on koottu järjestämäni kyselyn perusteella. Tuloksista kävi ilmi, että suosituimpia viikkokokouksien aiheita olivat yritysvierailut, ajankohtaisia asioita käsittelevät luennot sekä AVEC-matkat teatteriin tai konsertteihin. Viikkokokouksen ajallisesti lyhyt kesto asettaa kuitenkin haasteita esimerkiksi kauempaa saapuvien luennoitsijoiden kutsumiseen. Onneksi kuitenkin lähialueilla täältä Satakunnasta löytyy myös mielenkiintoisia aiheita ja esiintyjiä. Uskon, että kuluvan kauden ohjelmassa on vieraileviakin rotareita kiinnostavia aiheita. Tervetuloa historiallisesti merkittävälle Kokemäelle, jossa voi tutustua muun muassa Kokemäen jokeen, yhteen Suomen suurimmista ja kauneimmista joista, jonka vanhalla sillalla nyt seisomme.